Käydään tällä videolla vähän läpi tarkemmin noita taustoja siitä, että minkä takia itse lähdin tähän isompaan elämäntapamuutokseen. Eli tällä hetkellä tosiaan ikää tulee 42 tulee tälle vuodelle ja jotain tarvitsisi tehdä niin sanotusti. Sen verran historiasta voi sanoa, että aina on ollut jonkun verran ylipainoa. Aina on rasvaprosentti pyörinyt siellä 20 30 välissä silleen karkeasti veikattuna. Ja nyt on sitten tässä tosiaan silloin viime vuoden elokuussa lähti tämä elämäntapamuutos liikkeelle. Ja sitten voi sanoa, että vuodenvaihteen jälkeen niin oikein todella tosissaan lähdettiin liikkeelle. Eli alimmillaan mä oon painanut semmonen, voisiko vajaa 80 kiloa armeijasta päästyä, mutta aina on ollut sitä vatsamakkaraa siellä ja man boobsia ja niin poispäin. Ja siitä se on heitellyt paino siellä reilussa 80 ja isoimmillaan käytiin reilussa 105 kilossa. Ja nyt on tosiaan tarkoitus on sillä, että päästä elämän parhaaseen kuntoon ja tämä video ei ole missään nimessä semmoinen, että teen niin kuin minä teen, vaan ehkä antaa mahdollisuuden sullekin, että hei, että minähän voisin kokeilla tätä kanssa ja miettiä, että olisiko omalle kohdallekin ihan aiheellista laittaa elämäntapa kuntoon sekä ruoan että treenin suhteen. Olen aina aikaisemmin kokeillut kaiken maailman dieettejä, niin kuin sanottu, jojo-laihduttajaa on kokeiltu paastoja 16, 8 ja 24, on kokeiltu omadia eli one meal a day, eli syödään vain yksi ateria päivässä, on kokeiltu 1 päivä normaalia syömistä, 1 päivä paastoa, on kokeiltu Nutriletin pussikeittodiettejä, on kokeiltu ketoa, on kokeiltu vähän hiilihydraattista ja ei ole oikein mikään näistä niin kuin iskenyt pidemmän päälle. Minkä takia sitten tehdä tämmöinen elämäntapamuutos, kun rupeaa ikä olemaan, miksei jo aiemminkin, varsinkin rupeaa terveysongelmia näkymään, niin on ehdottomasti se, että miten haluaa elää tulevat vuosikymmenet. Kun ikää tulee koko ajan lisää, niin se tärkeys vaan kasvaa siinä. Parikymppisenä on ihan kuolematon olo ja voi tehdä ihan mitä tahansa. Ja mitä ei tapahdu, mutta sitten kun tosiaan ikää tulee se 40 ja enemmän ja se keski-iän kriisi pukkaa päälle siellä, niin silloin on pakko vähän miettiä asioita eri kantilta. Eli tarkoitus on itsellä siinä, että saan lihaskuntoa kasvatettua, saan rasvaa vähennettyä, vähennän riskejä sairastua eri sairauksiin ja pystyn myös tekemään sitten asioita, mitä haluan myös tulevaisuudessa ja myöhemmällä iällä. Tärkeimpänä asioina tässä itse näen sen, että kelle tahansa, joka niin kuin miettii, että mitenkä saada ne terveelliset elintavat, niin ensimmäisenä on syöminen. On siellä sanotaan, varmaan jos näitä jollakin prosenttiosuuksille pitäisi laittaa, niin sanotaan, että syöminen on 40%, jopa 50%. Eli se ei pelkästään riitä, että syö joko alle kulutuksen tai kulutuksen mukaisesti, vaan se, että mitä syöt myös. Eli jos pystyt laihduttaa ihan hyvin vaikka donitseja syömällä, jos niitä vaan syö riittävän vähän, että se kyllä painoa saa pois, mutta sillä ei myöskään sitten saa rasvaa pois, vaan se enemmänkin kaikki lähtee sitten lihaksesta. Eli oikein syöminen, syödään niin kuin puhtaita ruokia, vähän rasvasta lihaa, vihanneksia, kuitua ja vältellään sitten liiallista sokerin saatia, prosessoitua ruokaa ja niin poispäin. Eli käytännössä tarkoittaa sitä, että kannattaa itse kokata kaikki ruokansa. Liikunta on hyvä tuki siihen ruokailun lisäksi. Esimerkiksi liikunta ei ole toimiva keino tiputtaa painoa, mutta liikunta on taas sitten tosi hyvä niin kuin pitämään sydämen keuhkojen toiminnasta huolta. Ja sitten eritoten lihaskuntotreeni sekä lihaksen kasvattamisessa että lihaksen säilyttämisessä. Eli varsinkin kun haluaa painoa tiputtaa, niin kun pistää ruokavalion kuntoon, niin lihaskuntotreeni on erityisen tärkeää siinä, että se paino lähtee siitä rasvasta eikä lihaksesta.
Sitten yksi, ei voi ikinä painottaa liikaa, on riittävä uni ja unen laatu. Eli pitäisi pyrkiä siihen vähintään 7 tuntia, 7-9 tuntia yössä nukkumaan. Ja tähän on itsekin varsinkin kiinnittänyt huomioon tässä viimeisten viikkojen aikana ja pyrin siihen, että suht samoihin aikoihin, eli se rytmi pysyisi samana, eli samoihin aikoihin sulle illalla nukkumaan ja pyrin saamaan se vähintään 7 tuntia, mielellään yli 8 tuntia unta yössä. Ja pyrin pitämään tämän unirytmin myös viikonloppuisin, eli ei mennä silleen, että viikolla 10 aikaa nukkumaan ja viikonloppuisin sitten 4 aikaa aamulla, vaan pidetään se rytmi kohdillaan. Ja sitten yleisesti stressin vähentäminen edesauttaa myös terveyttä ja tavoitteiden saavuttamista. Eli pyritään ottamaan rennosti silloin, kun se on mahdollista ja oikeasti niin kun otetaan kaikki ylimääräiset ärsykkeet pois. Ja on se sitten lomamatkailua tai Netflixin kattelua tai mitä ikinä, niin yrittää vaan laskea sitä keskimääräistä stressitasoa. Ja se sitten, että ihan sama mitä kokeilet, niin mikään ei toimi, jos sillä ei ole jatkuvuutta. Eli just hyvänä esimerkkinä vaikka tämä Nutrilett-pussikeitot ja muut, niin mikäli kyllä niillä saa painoa tiputettua, mutta onko se sitten semmoinen, mitä sinä pystyt tekemään loppuelämässä ajan? Todennäköisesti ei. Eli pitäisi löytää jokaiselle itselleen se toimivin ratkaisu, mitä sä pystyt käyttämään pitkällä aikajänteellä. Ihan sama treenaamisessa, jos sä käyt 4 viikon ajan salilla ja seuraavat 11 kuukautta sä et käy siellä ollenkaan, tai on se sitten mikä tahansa muu liikunta, kävely, juoksu, pyöräily, mikä tahansa harrastus, niin jos sitä ei tee jatkuvasti, niin ei siitä ole mitään hyötyä. Eli se etsii sen, että mikä toimii itselle, mitä pystyy tekemään pitkällä aikajänteellä. Ja sitten siinä, että onko se sitten paasto tai keto tai mikä tahansa ruokailun puolelta ja liikunnassa just sitten se, että onko se kävely tai juoksu tai pyöräily. Ja kaikille voi kyllä vahvasti suositella lihaskuntoharjoittelua. Eli se on hyvin tärkeää ja varsinkin sitten kun mitä enemmän tulee ikään, niin sitä tärkeämpää ne on, että lihaskunto on hyvä. Eli sitä ei pelkällä kardiourheilulla sitä ei oikein saa. Ja sitten jos katsotaan tästä niin teen tämmöisen pienen esimerkin esimerkiksi minun ruokailusta, mitä minä teen tällä hetkellä. Eli kun mulla on tavoitteena lihasmassan säilytys ja tulevaisuudessa myös lihasmassan kasvatus, niin tämä minun ruokavalio keskittyy hyvin pitkälti siihen. Siitä voi ottaa vinkkejä, sitä voi modifioida sitten, miten itselle näkee tärkeimmäksi. Jotta painon tiputuksessa on tärkeintä lihasmassan säilyvyyden kannalta on ensinnäkin treenaaminen dieetin aikana. Onko se sitten, sanotaan, että minimissään 2 kertaa viikkoon olisi hyvä käydä semmoinen joko puolen tunnin intensiivinen treeni tai tunnin vähän ei niin intensiivinen treeni ja siitä sitten eteenpäin sen mukaan, miten pystyy palautumaan siitä. Mulla on painontiputuksessa nyt ja tämä on hyvä ohjenuora kaikille, jotka tekee, eli ei lähde tavoittelemaan mitään. Mulla lähtee 3 kiloa painoa viikossa, koska silloin se lähtee vedestä, se lähtee osittain rasvasta, mutta myös osittain lihaksista. Eli semmoinen hyvä ohjenuora on, että noin 500 kilokaloria miinuksella viikko tai per päivä, ja viikossa painon tiputus olisi noin puoli kiloa. 0,3-0,5 kiloa on semmoinen hyvä ohjenuora. Se venyttää sitä dieetin pituutta, riippuen paljonko sitä rasvaa on poistettavana, mutta se on järkevämpi tehdä pitkän kaavan kautta, kun yrittää saada semmoisia äkkituloksia, mitkä tulee sitten jojona takaisin. Ja sitten taas vastaavasti, jos tarkoituksena on lihasmassan kasvatus, niin semmoinen noin plus 200-300 kilokaloria päivässä. Päivässä on myöskin semmoinen niin kuin hyvä ohjenuora siihen, miten kannattaa syödä. Ja sitä kautta painoa saa noin ehkä 200-300 grammaa viikossa, mikä on hyvä tahti lihaksen kasvatulle, koska silloin se kasvu tulee nimenomaan siitä lihaksen kasvamisesta eikä rasvasta. Että on niitäkin, jotka vetää sen 2 kiloa viikossa lisää painoa, mutta siitä taas 95% on rasvaa, niin ei siinäkään oikein mitään järkeä. Ja lihasmassan säilytykseen ja lihasmassan kasvatukseen
itse treenin lisäksi, niin tärkeimpänä on riittävä proteiinin saaminen. Eli siihen kannattaa ruokavaliossa kiinnittää todella paljon huomioon. Semmoisena hyvänä ohjenuorana tässä voi pitää, että noin 1 gramma per painokilo on niin kuin alimmillaan aivan minimi, elää ikinä mene sen alle. Eli 100 kilo ihmisellä puhutaan noin 100 grammaa määrästä proteiinia per päivä. Mutta suositeltavaa on ottaa vähintään tuplat tai jopa enemmän. Eli vähintään 2 grammaa per painokilo, jopa 2,2, jopa 2,4 grammaa painokilo. Eli itsellä on tällä hetkellä, mulla on tilanne se, että mä oon 189 senttiä pitkä, paino on noin 92 kiloa ja mä syön 205 grammaa proteiinia päivässä. Eli se on noin 2 grammaa per kilo, mitä siitä tulee. Ja sitten muut makrot sitten sen mukaan, miten tekeekö vähän hiilihydraattista ketoa vai niin kuin normi yleistä ruokailua, niin sitten sen mukaan sitten hiilarit ja rasvat. Eli itselläni on tällä hetkellä on tavoite on 2160 kilokaloria päivässä näillä aktiviteeteilla ja mitoilla, josta 205 grammaa on proteiinia, 72 grammaa rasvoja ja 172 grammaa hiilareita. Nämäkin on vähän semmoisia, että kuinka nörtteyteen haluaa lähteä tässä, eli onko tarkoitus optimoida ihan kaikki mahdollinen vai parantaa vain sitä yleistä tasoa. Joten näiden kanssa ei kannata ehkä ihan liikaa stressata, mutta pääasia on siinä, että kunhan saat sitä proteiinia riittävästi, koska se on se, mikä säilyttää sen lihasmassan tai kasvattaa sitä. Sitten katsotaan tähän kohtaan mun esimerkki minun päivän ruokailusta. Miten tällä hetkellä syön, tämä on vaan niin kuin ihan karkea esimerkki ja vaihtuu varsinkin niin kuin noiden niin sanottujen normaaliruokien osalta niin päivittäin vähän erilaiseksi, mutta pääasiassa niin kuin aamupalat, iltapalat tämmöiset on kaikki samanlaisia. Eli aamupala on 2,5 desilitraa rasvatonta maitoa, siinä on yksi annos whey-proteiinia sekä proteiinijogurtti. Aamulla on tosi vaikea syödä muutenkin, niin tällä mä saan hyvin päivän käyntiin ja hyvin saa sen aamun ensimmäiset proteiiniannokset sinne kehoon sisään. Sen jälkeen on jossain kohtaa välipala-aika tai lounas, kumpi nyt tuleekaan ensin. Esimerkkinä lounaasta on 150 grammaa kanan rintafileitä, vähän vihreätä salaattia, 100 grammaa riisiä. Sitten se välipala, perusproteiinivanukas, joku 20 grammaa per annos proteiinia. Sitten yleensä, kun menen treenaamaan, niin otan ennen treeniä banaanin. Saa siitä vähän nopeata hiilaria, lisää energiaa siihen treeniin. Treenien jälkeen aina välittömästi otan palautusjuoman. Se voi olla whey-proteiinijauhetta, juotava proteiinijogurtti tai muita näitä palautusjuomia, mutta pääasiassa sillä, että siinä on vähintään 25 grammaa proteiinia. Sitten esimerkki päivällinen on 200 grammaa 10% naudan paistijauhelihaa, 50 grammaa pastaa ja siihen sitten salaattia tai vihanneksia. Ja iltapalaksi on sitten proteiinijuoma, yleensä 35 grammaa proteiinia. Sitten siinä, ja näillä mä saan yleensä täytettyä tuon proteiinitarpeen helposti. Ja sitten käytännössä niin kun nälkätunteen mukaan sitten lisätään joko niin sanottua oikeata ruokaa tai juotavia proteiinijuomia tai muuta. Pääasia on se, että mulla on se, että joka ikinen päivä tuo proteiinitarve pitää tulla täytettyä ja rasvat ja hiilarit mulla vähän heiluu. Joku päivä voi mennä pikkasen enemmän rasvaa, joku päivä voi mennä pikkasen vähemmän rasvaa ja sitä kautta taas sitten hiilarit joko nousee tai laskee. Sen lisäksi mä otan lisäravinteina joka päivä 5 grammaa kreatiinia. Se mitä tutkimuksia siitä on lueskellut, niin siitä ei mitään haittaa ole, mutta siitä on vaan hyötyä ja se on todella halpa lisäravinne, joten 5 grammaa kreatiinia joka päivä. Ja sen lisäksi otin nyt kokeiluun tuossa pari viikkoa sitten niin 5 grammaa päivässä TMGtä, eli betaiinia.
Siitäkin on tutkimustuloksia tehty, missä yhdistettynä kuntosalitreenaamiseen, joka on niin sanotusti korkealla tasolla, eli jos 3 kertaa viikkoon tai enemmän treenaa ja oikeasti treenit on kovia, niin siitä on tutkimustuloksia ollut, että sillä on lihasmassan kasvun osalta hyötyjä. Eli sillä, jos sitä saa pienen edun, niin miksi ei ole kallis lisäaine sekään, ja siitä ei ainakaan mitään suurempia haittoja pitäisi tulla, mutta sitä on nyt vasta pari viikkoa tässä itsellä ollut testissä, niin sen kummempia ei voi sitä sanoa. Sen lisäksi menee vitamiineja. Joka aamu otan D-vitamiinin, B12-vitamiinin, C-vitamiinin ja omega-3. Ja varsinkin D-vitamiinille ja B12-vitamiinille syynä on se, että kävin verikokeissa aikoinaan ja nämä veriarvot oli, tai nämä vitamiiniarvot oli alle viitearvojen, joten siinä syystä otan nuo lisäaineet. C-vitamiini ehkä tarpeeton, ehkä ei, mutta en koe siitä olevan mitään haittaa, ja koska en syö kalaa ollenkaan, niin sen takia sitten omega-3, että saa sieltä hyviä rasvoja. Ja sitten kun tuo ruokapuoli on tuossa kurkattu läpi, niin voidaan katsoa vähän minkälaisella treenivolyymilla mä menen tällä hetkellä. Eli mulla on tavoite tosiaan nyt tämän dieetin aikana toki säilyttää vähintään se kaikki lihasmassa, mitä on. Ehkä optimaalisessa tilanteessa jopa kasvattaa sitä samalla kun polttaa rasvaa. Ja sitten treenissä mulle on se tärkeintä se tekniikka niissä nostoissa ja sitten se toistojen laatu. Ja yleistikin se, että en tuijota yhtään painoja aina välistä, kun katsoo tuolla salilla, kun siellä on joku 16-vuotias junnu nostaa penkistä 100 kiloa ja itse pystyy just sarjan tekemään 55 kilolla. Ja aina välistä se vähän pistää, että no onko tässä mitään järkeä, mutta se pitää sulkea nopeata ulos siitä ja miettiä vaan sitä omaa treenaamista, koska sellaisella salilla treenataan vaan itselleen. Eli en keskity niinkään painoihin, keskityn siihen tekniikkaan, venytykseen ja siihen lihastuntumaan, että se treeni oikeasti tuntuu siinä lihaksessa, mitä on tarkoitus treenata. Treenivolyymina on tällä kertaa 5 kertaa viikossa käyn salilla. Ja siinä on treenisyklit menee niin, että treenaan 6-8 viikkoa kovaa ja progressiivisesti. Tarkoittaa sitä, että aina kun jonkun treenin tai sarjan saan tehtyä sillä asetetulla painolla, niin seuraavalle kerralle joko nostan painoa tai sarjan pituutta. Eli jos sanotaan nyt vaikka esimerkkinä, että teen vaikka alataljaa 3 kertaa 10 sarjan 50 kilon painolla, niin seuraavalle viikolle mä nostan sitä vaikka 53 kiloa. Tai sitten mä pidän sen 50 kiloa, mutta nostan sitten sarjat taas 3 kertaa 12. Ja aina kun pääsee siihen tavoitteeseen, niin aina nousee ylöspäin. Tätä tosiaan 6-8 viikkoa progressiivisesti, jonka jälkeen tulee kevennetty viikko. Tarkoittaa sitä, että sarjamäärät tipahtaa 1/3 siitä, mitä on, jos mulla tällä hetkellä menee treenissä semmoinen 45 minuuttia tunti 10 minuuttia suunnilleen per päivä, niin kevyellä viikolla se treenin kesto on ehkä noin 20 minuuttia maksimissaan. Tarkoittaa sitä, että tosiaan leikataan sarjat, jos on tehnyt aiemmin 3 sarjaa, vaikka sitä esimerkin mukaista alataljaa, nyt mä teen 1 sarjan, ja se, että jos mä aikaisemmin teen sitä 50 kilolla, niin nyt mä teen sen 1 sarjan 40 kilolla. Eli tarkoitus ei ole tässä mitään muuta kuin vähän niin kuin ylläpitää semmoista lihasmuistia, ja pääpaino on siinä, että saadaan sitä systeemistä kehon rasitusta kevennettyä. Ja tässä on myös tärkeää sitten se, että kun kevyen viikon pitää, niin on sitten aina vähintään ylläpitokaloreilla. Että vaikka dieetti on menossa, niin kevyen viikon aikaa ylläpitokalorit, että se kroppa pääsee oikeasti palautumaan. Koska jos yrittää vaan puskea väkisin hampaat irvessä feilureen joka ikinen toisto vuoden putkeen, niin sulla jossain kohtaa kroppa sanoo sopimuksen irti ja toteaa, että nyt riitti. Ja siinä menee sitten, kun se mennään sen tietyn pisteen yli, niin helposti menee sitten siihen, että sulla kestää viikkoja, jopa kuukausia toipua siitä, että sä pystyt jatkamaan sitä treenaamista. Ja sitten kerran vuodessa otan 1-2 viikkoa, jolloin en treenaa ollenkaan
otan rennosti, stressitasojen laskua, annetaan kropalle todellisesti aikaa palautua siitä hirveästä rasituksesta, minkä sä oot sille antanut. Ja tätä kautta sitten, vaikka tuntuu, että no hei, että menee taas sitten voimatasot laskee, lihakset kutistuu ja kaikkea muuta, niin todellisuudessa sitten kun jatketaan sitä parin viikon jälkeen sitä treenaamista, niin se on viikko 2 ja sä oot takaisin siinä sarjapainoissa, mihin sä jäit ennen sitä taukoa. Ja tässä on sitten mulla on jako on sillä lailla, että mulla on maanantaina jalat, tiistaina treenaan rinta, selkä, ojentajat, hauis ja olkapäät, eli vähän tämmöinen yleisempi yläkroppapäivä. Keskiviikko on lepopäivä, sitten torstaina on taas jalat uudelleen, perjantaina on rinta, ojentajat ja olkapäät, ja sitten lauantaina on selkä, hauis ja vatsat. Ja tämä on nyt tällä hetkellä treenijako, ja se todennäköisesti muuttuu tulevaisuudessa monta kertaa, miten menee. Ja liikkeiden osalta teen vaihtoja yleensä sille, että yhden liikkeen kun otan mukaan, niin sitä teen vähintään 4 viikkoa. Tai sanotaanko optimaalinen olisi ehkä siinä, että tekee sen yhden kehitysjakson, eli tämän 6-8 viikkoa periodi tekee samoja liikkeitä, sitten ottaa sen kevyen viikon siihen, ja sitten jos haluaa muuttaa jotain, niin muuttaa jotain. Ja totta kai aina pitää muistaa, että jos joku liike sattuu johonkin kohtaan, ei tunnu hyvältä, tai et saa kohdelihakseen tuntumaa sillä liikkeellä, niin vaiha se johonkin toiseen. Tee sitä, mikä toimii sinulle. Ihan sama niin kuin dieetin osalta ja syömisen ja kaiken muunkin kanssa, niin tee sitä, mikä toimii sinulle, elä sitä, mitä muut tekee. Ja viikkovolyymien osalta mulla mennään tällä hetkellä sillä lailla, että mä teen selkää 10 sarjaa, hauista 6 sarjaa, vatsaa 4 sarjaa, rintaa 14 sarjaa, koska se on asia, mitä haluan kehittää. Tällä hetkellä olkapäätä 8 sarjaa, ojentajaa 6 sarjaa, etureisi on 12 sarjaa, takareisi 10 sarjaa, pakaraa 15 sarjaa, mikä käytännössä on, en tee erikseen mitään pakaraliikkeitä, vaan se on käytännössä jalkapäiviltä tulee sitten tuo pakaratreeni noissa samoissa, ja sitten pohkeille 6 sarjaa viikossa. Ja tämä on tämän hetken tyyli, ja sitä myöten kun näissä päästään eteenpäin, niin sitten nämä sarjatkin myös kasvaa, eli tämä on semmoinen niin kuin aloituspiste tälle sanotaan 6-8 viikon jaksolle, ja siitä se sitten nousee ylöspäin. Ja kuten tuossa aiemmassa videossa totesin, niin mitäs minä totesinkaan? eli ohjelmia, mitä käytän, voi toimia osalle ei välttämättä. On tosiaan treenaamisen Aitofittiä, joka on maksullinen softa, toimii minulle. Se on niin helppo, kun ei tarvitse miettiä mitä sen, kun menet salille ja painat nappia ja se kertoo sulle mitä tehdä. Ja ruokailun osalta on sitten käytössä Macrofactor. Edelleenkin toimii minulle, ei välttämättä toimi sinulle, mutta itse koen sen, että kun joka ikisen ruoan laittaa siihen appiin niin, ja se näyttää sulle makrot ja vastaavat, niin se pitää sua niin kuin vastuullisena siinä, että ei tule niitä houkutuksia, että hei minäpä syön nyt 0,5 kiloa karkkia tai noin 3 munkkia tai käyn pizza hakemasta jotain, koska sitten kun laittaa sen sinne appiin, niin kun se näkee siinä, että helvetti, että nyt mentiinkin 1000 kaloria, 2000 kaloria mentiin plussan puolelle ja varsinkaan dietillä se ei ole motivoiva tekijä. Ei toki tarkoita sitä, etteikö koskaan voi syödä mitään huonoa, mutta kaikkea kohtuudella. Eli noin on toiminut mulla ja tähän katsotaan tuossa seuraavissa videoissa sitten vähän tarkemmin. Voin näyttää Aitofittiä ja Macrofactoria olen käyttänyt nyt ruokien seurantaan tässä vajaa pari viikkoa. Joten siitäkin voin tehdä sitten videon, kunhan on vähän enemmän kokemusta siitä, että miten se toimii. Et sanotaan, että sen pitää kerätä noin kuukausidataa ennen kuin se osaa niin kuin todella optimoidusti kertoa sulle, että paljonko pitää syödä ja niin poispäin. Niin sitten noin kuukauden päästä pystyy tekemään ehkä semmoisen paremman yhteenvedon sitten siitä. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa ja jos jotain kysyttävää tulee, niin ei muuta kuin kommenttia alla.